No niin, morjesta vaan, se olisi misteri Tunkka täällä. 3 tilauspesu. Taas on tullut niin hemmetin paljon näitä tilaajia. En tiedä mikä tässä on. Mutta kiitos kaikille. Ja tässä on tämmönen 6. No, luetaan sieltä kysymys. Paljon painat? 13 kiloa. Lempiruoka. Eikö se olisi pakettia ja leikkari kastike? Tytöt vai pojat? Vois sieltä järkeviä kysymyksiä. Kuin pitkä oot? En. Onko sulla nais? 60. No ei! Seksuaalinen suuntautuminen. Leikkari. Pleikkari vai Xbox? Koneen lagaa niin paljon. 1 lempitubettaja. Kaikki aika paskaa, mutta... Mitä helvettiä. Kiusataanko sua koulussa? Ei. Jos kiusataan, niin... Tissit vai perse? Veli. Tää helvettiä taas. Oletko seurustellut? Never. No, Mäkki vai Hese? tuo ei ollut kysymystä, kiitos. Miten juot kahvin? Okei, tässä on kahvin. Sama asia. Miksi aloit vlogaa? Siksi, koska aloitin. Se on ensi kertaa. Moro. Mitä helvettiä.